ottelu. Jaro-pelaajista ainoastaan 3 pelaajaa ovat pelanneet tällä kaudella kaikki 19 kamppailua. Maalivahti Jesse Östin lisäksi Johan Brunell sekä Markus Grunholm ovat pelanneet kaikki pelit. Ei ole paitsio, sillä vastaan Winchester 1-0. Kuin tyhjästä Jaro siirtyy 4. pelin minuutti. Lukemat muuttuvat 1-0. Saatiin maaleja sarjassa. Jaro puolestaan on HJK:n jälkeen tehnyt toiseksi eniten maaleja Veikkausliigassa. Jaro on osunut jo 30 kertaa tällä kaudella. Hieno seinäpeli Jovanovicin ja Grunholmin kautta Jonkke laidalle Emetille. Näyttävät. Nyt olisi Jovanovic laidalla odottelemassa. Miranda pelaa sinne pallon. Emet on tällä hetkellä keskustassa, eli laidalla ei ole ketään, mutta tyhjän tilan käyttää Jovanovic hyväkseen. Ja sen jälkeen pistää keskustaan. Saako Jonkke jatkettua Grunholmille? Tuosta Jarno Parikan loukkaantumisesta saattaa tulla jopa 2 minuuttia. Jovanovic. Yleisö on aivan haltioissa, kun Paragualainen tarjoaa pallon viereen saksalaispuolustaja Jovanovicille, joka pyrkii Strandvallin ohi. Strandvall jää puoli askelta jälkeen ja Jovanovic pääsee pelaamaan viereen. Nyt olisi Jonken paikka. Vasurilla keskity. Ottaa Grunholmilta pallon pois. Keskeltä Jane Eliforsell olisi ollut mielestäni paitsiossakin. Pallo jää Jarolle. Jovanovic. Emet. Jovanovic jatkaa edelleen juoksua kulmalippua kohti ja oikea-aikainen passi tulee Emetiltä. Ja näin saksalaispakki hakee siinä vasurilleen, jo kääntää vielä viereen Emetin keskitys. Ja Jonkke takatolpalla. Kohti taustalta Moreen pääpalloon. Jovanovic. Rohkeasti tulee Sumusalo. Pallo jää edelleenkin Jaron haltuun ja tästä punapaitojen seuraava yritys. Pienet vaikeudet Jovanovicilla on ollut, niin hyökkäyspäätyä kohti hän on tukenut pari kertaa aika hienosti. TPS:stä lähdettyään Jovanovic pelasi muutaman vuoden kotimaassaan Saksassa joukkueessa. Viime kaudella hän pelasi Sotsissa Venäjällä kolmosdivaria. Denis Tumasian hän pelasi Jarossa 2000-luvun puolivälissä pari kautta. Toisena topparina sinne varsin alas. Siitä lähtee Helmken hyvinkin hätäinen avaus ja Inter pystyy kuittaamaan tämän tilanteen laidalla. On Interin roolituksessa on, että Jopihan on aivan loistava siinä, että hän löytää pelaajille rooleja. Ne on vähän hakusessa tällä hetkellä ja se tietysti näkyy myöskin Interin tehoissa hyvin äkkiä. Ole hävinnyt. Niin se on kuitenkin päivältä lähempänä se ensimmäinen tappio. Se on juuri näin ja on mielenkiintoista katsoa, kuinka paljon se kokoonpano eli tähän peliin sitten tämän päivän peliin. Että 2 edellisessä on... Turunen pelasi avausottelussa, mutta hän on loukkaantuneena tällä hetkellä ja sen takia Inter on tehnyt tämän ratkaisun. Nyt on Duas suurissa vaikeuksissa. Jovanovic ja siinä on paikka Emetillä. Uusi yritys, upea saksipotkuun, mutta edessä on kokemukset, että hän antaa ottaa Hämäläisen rauhassa haltuun ja sitten se käy blokkaamassa Hämäläisen sitä pois ja lähtee. Tässä näkee kokemuksen eron sarjassa. Ja Jonkkessa ja Sirvilaitsessa taas on aika paljon samaa. Kyllä. 34-vuotias Magnus Bane. Nyt alkaisi pikkuhiljaa myöskin Interi niin pelaa sitä sillä tasolla, mitä tietysti me aina ollaan odotettu. Jonkke, Jovanovic pallo laitaan ja nyt tulee Inter puolustukselle kiire.
Hoiko, 0-1, Saras. Hoiko, 0-1, Saras. Syöttö keskelle, sen HJK puolustus katkaisee. Tainiolta syöttö Mattilalle. Sakari Mattila saa kuitenkin välittömästi Jovanovicin kimppuunsa, yhtään tilaa ei ole. Ja Pirvastian Sorsa tukee tätä hyökkäystä hyvin ja lähtee sitten täyttä laukkaa päätyä kohti. Tämä keskuspuolustaja kaksikko on pelannut vahvasti tämän kauden aikana. Brunel vasta 22-vuotias, oma kasvatti. Pelaaja vahva on ollut Robin Loodin sisääntulo tähän peliin. Ike Jaron taistelusta tällä hetkellä. Joukkue pistää kyllä itsensä aivan 100% likoon. Ylösnousut ovat olleet parasta HJK:ta oikeastaan tänään. Muutamia hienoja pitkiä ylösnousuja, sen lisäksi hyviä keskityksiä, mutta Jaro pudottaa oman pelinsä, mutta se ei pudota kuitenkaan liian alas tätä. Se pitää tiiviinä paketin. Interin purssi seilaa kyllä köli pohjassa tällä hetkellä. Inter IFK Mariehamn tilanteessa 0-2.